Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa mä näytän teille, että miten tällainen Supersoko TC Max sähkökevyt moottoripyörä ladataan. Tässä mulla on siis ihan uusi vuosimallin 2020 Supersoko TC Max sähkökevyt moottoripyörä. Takaa löytyy ihan kevarin kilpi. Ja tää on mulla tosiaan koeajossa ja nyt seuraavaksi mä näytän teille, että miten tällainen pyörä ladataan. Tähän prosessiin ei oikeastaan tarvita muuta kuin jonkinlainen virtalähde, eli virtapistoke, mistä saadaan virtaa. Ja sitten tarvitaan tämä pyörän mukana tuleva laturi. Täällä lukee, että tämä on oikein supercharger ja 83 voltin laturi ja 5 amperin virralla pitäisi ladata. Akun koko on 45 amperituntia, eli laskennallisesti se latauksen tyhjästä täyteen pitäisi kestää semmoinen 8-9 tuntia, riippuu kuin tyhjä se akku on. Ja nyt ennen kuin mä alan pyörää lataamaan, niin mä avaan vielä tästä tämän lukon, että mopo ei ala huutamaan, jos mä sitä vähän tökin. Täältä oikealta puolelta sivusta löytyy tää latauspistokkeen paikka, eli se on tuolla ton suojan alla. Ja nyt ei tarvikaan enää oikeastaan muuta tehdä, kuin törkätä sinne vaan tää laturi paikalle ja sen jälkeen mopo alkaa itteensä lataamaan. Ja jos pyörää lataa ulkona, niin kannattaa vielä laittaa tosta toi lukko päälle, että jos se venaa lähtee pitkäkyntisen matkaan, niin alkaa varsalyyti huutamaan. Eli näin helposti hoituu sähköisen moottoripyörän lataaminen. Kiitokset videon katsomista, toivottavasti tästä oli teillä apua. Näkemiin.